Okei, YouTube. Mä alan tekemään kerron miten tämmöinen cobblestone-generaattori tehdään. Mikä tuottaa cobblestoneja. Pelaan nyt tällä näin Creative-modilla, että en jaksa alkaa hakemaan näitä tarvikkeita ympärissäni. Tällainen näin. Joo. No niin, ja tässä on tutoriali tähän, miten tuo tehdään tämä cobblestone-generaattori, mikä tuottaa cobblestoneja näin. Elikkä siis ensin teet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 leveän 7 × 7 leviä alueen. Sitten kaivat joka suuntaan 1, 2, 3, 4, 5 blokkia alaspäin. Sitten suunnilleen keskelle teet reijän, näin 2. Sitten pistät pistonin. Sitten tähän kassat vähäksi aikaa tämmösen hökkeliksysten. Tänne teet reijän ja tähän teet reijän. Sitten tähälle kohdalle ei tänne ylös maan pinnalle, vaan tähän näin alat tekemään tämmöstä. Mitä nyt? No niin, no sitä varten, että laava ja vesi ei sekoitu keskenään tässä näin. No, se on aivan sama kumpaa sinä pistät nyt laavan ja kuuman veen. Vaikka pistän tähän laavan ja tänne veen näin. Sitten otetaan, että se on valunut. Tämä pois. Tämä pois. Se pitäisi tuottaa cobblestone. No niin, näinhän se tuotikin. Sitten tästä kaivetaan alaspäin. Tässä mennä liikaakin. Ottaanpa. Että tämän Creativella eipä mennytkään ystävälle. Creativella teetään, ei tarvitse umpata näitä kaikkia. Ja nyt testataan toimiiko tämä. Toimii. Noniin. Sitten tänne aletaan tekemään tämmöstä aukkua. Niin sitten pistetään repeatereita. Semmonen kellotyyppinen juttu näin. Voin myös pistää näinkin, jos haluat. Se varmasti ehtii tuottaa sen cobblestonen ennen kuin verstone tai se pistoni nousee. Näin, jokainen pistetään tänne taakse, sitten pistetään restoneja tänne näin. Yhdistetään se tuohon. Tehdään vaikka tähän aukko. Sitä käytetään näin nopeasti, otetaan pois, että nämä kaikki ei syty ja jää päälle. Nyt se suottaa tätä. Tästä tuo pois. Sitten jollekin korkeudelle pistetään obsidian blokki, että se ei nosta sitä enempää sitten ylöspäin. Sitten peitetään tämä koko loppuhöskä. Millä tahansa blokilla haluatkin. Minä käytän tätä stone-prikkiä, missä on tätä paskaa päällä. Tää samalta tai mitä onkaan. Mä näin peitetään. Sitten jos haluat, no tämänkin voit peittää, mutta jos haluat se varmasti toimia semmoisen tarkistusjutun, niin täällä tikaa puut ja trapdoori. Tikaa puut sitten. Jotenkin tänne näin ja jos trapdoorinkin haluaa pistää, niin pistäkää sitten tähän näin vaikka tämmösen. Perusasia sen, että tämä tuottaa ylöspäin tällä lailla. Tästä sitten vaan kulhakaa tästä. Tässä kyllä ei ole hirveän väliä, jos akkua käyttää, kun se on instant mine, mutta tämmönen juttu teille opetukseksi.
Näin. Joo. Sehän on moro.